Moi, minä ja mun kaveri pelattiin tätä. Me ollaan jo saatu melkein kaikki. Meiltä puuttuu 2 skiniä enää. Mutta me oltiin just pelattu, kun me unohdettiin kuva, mutta me oltiin just pelattu vähän aikaa. Niin mun kaveri pelaa tän loppuun asti nyt. Sä voit nyt Alex pelata. Joo. Noniin. Alex ei ole siis niinku ihan mikään paras. Mähän on pelannut tän läpi, mutta Alex aloitti tänään vastata joskus myöhemmin. Mutta se ei ole pelannut tätä läpi. Ja sit tän jälkeen mä pelaan hetken. Ja sit Alex pelaa taas puolet. Käytä ulti. En voi käyttää. Ei kun älä käytäkään. Siellä on niin vähän. No niin, moikka. Noin. Kohta tulee bossi muuten. Yes. Mun pitää käyttää ennen sitä. Ja tiedoks, tämähän on siis Ben 10 yksi videopeli. Niin ladatkaa tää on tosi hyvä. No se menikin jo. Bossi tulee nyt kai jossain kohti. Juu, me ollaan menossa toiseen paikkaan. Toiseen paikkaan ehkä. Nyt tulee tää ampiaisbossi. Sori, ettei oo tullut muuten videoita tänä viikonloppuun. Mun puhelin unohtui kouluun. Nyt tulee jotain. Ja Alex ottaa nyt ton nopea. Mä en nyt osaa lausua ton nimetä. Ja mä sain siis uuden telkkarin. Ei oo enää sitä pientä. Mikä on hyvä juttu, näkee pelaa. Ainakin tätä Benteniä. Ja mä saatan tehdä nyt Forti-videon, jos Alex jaksaa kuvata. Ja Alex voi pelata siinä sit puolet. Mariko, näytä. Mun käsit puuttuu.